kiekko. Tässä on numero 82, Border Collien Rape, ohjaaja Roosa Jokinen, Kainuun seuraaja Terrierikerhosta. Tähän mennessä meno on ollut oikein hallittua ja hienoa. Saadaanko tähän loppuun vielä yksi hieno nollatulos? Niitä ei ole tosiaan kovin montaa tullutkaan tässä kilpailussa vielä. Tuolla minien puolella tuli 1-0 tulos epävirallisten tuloslistojen mukaan, johon nyt siirrykin sitten. Elikkä mini kakkosluokassa tällä A-radalla